Hi, this is Ozzy Osbourne and Rockstop. Here's a band from Finland who play real fast. It's a band called Stone. Janne. Myös Janne Jeesus. No Pekka. Roope. Jiri. 184.5 cm. Aika iso. 188 vissi. 46 tilametriä. Metri. Zetor. Stone. Zetor. Huom. Europe. Zetor. Europe. Europe. Hyväkkäät. Ostin itselleni basson. Andy. Tää orkka, mä luulen. On se varmaan. Joo. Painotan, on se. Kitarasoitto. Maailman valloitus. Maailman rikkain. Tulla maailman rikkaammiksi. Tulla erittäin rikkaiksi. Hurjaa touhua. Joo, aika pientä. Pieni ja onneton. Aika pientä. Soitan myös bassoa. No, kai ne rummut on vissiin. No, hanuri ja kitara. Kyllä mä tiedän aika muutakin instrumenttia, niin trumpettikin on. Trumpetti. Ja huuliharppu. Huumorin taju. Minä? Pukeutuminen. Me osataan pukeutua, huom. Sitten todellakin osataan pukeutua. Huumorin taju. Me ollaan niin helvetin hyviä. Minä? Mua on niin mielettömän kovia. Ollaan niin hyviä. Ihan hauskaa. Vekkuleita. Ihan jees. No, joo. Onhan sitä jonkin verran. Erilaista. Miks se on nykyään? Joskus hyvä. No oli ihan hyvä, mutta nyt se on ihan huono. Onhan se ollut hyvä. Te olette jossain Uuden-Meksikon listoilla tai jossakin. Voisiko joku selittää, mistä on kyse? Radiosoittolistoilla, olin kärjessä jossain siellä.